Taskila ja nyt näemme samalla Tourin rantaroustin koulusta. Mennään katsomaan. Täällä meillä on tässä koulussa on Solu-nimiset paikat. En tiedä mitkä ne on nimetty silleen. Sitten tuolla on, tuossa on luokka, tuossa on toinen luokka ja ja sitten niinku, nyt mennään, jos mennään tänne näin. Tänne näin, niin täälläkin on joku luokka täällä näin ja nyt voidaan astua. Kuten näet, tämä on hyvin erilainen ja monipuolinen koulu. Mutta täällä on myös vähän huonoja muistavat tapahtua joillekin ihmisille. Esimerkiksi tuolla kauempassa luokassa tapahtui mielenkiintoinen tilanne, jossa oli Pentti-niminen henkilö. Tästä en kerro enempää. Jotkut ehkä tietävät tämän, mutta minä en itse oikein tiedä. Täällä meillä on tämmönen. Sitten täällä meillä on tämä vähän niinku toinen puoli täällä. Ja sitten tämäkin on muuttunut erittäin paljon ja sitten jos mennään tänne päin. Täälläkin on toinen luokka jo. En oikein tiedä. Täällä on vieraita. Kuvaatte. Mä kuvaan Lennillä asiaa. Lennillä asiaa kuvata. Tänään oli myös meille Tyrränän 9. luokkalaisilla oli myös tämmöinen itsenäisyyspäivän juhla. Kaikki piti vähän formaalisesti pukeutua. Minunkin myös piti. Sitten myös vielä me tultiin tänne koululle. Ja täällähän koulu minä en käynyt vielä pitkään aikana oikeesti, kun viimeksi kävin 2022 taisi olla. Ja sitten vielä No. Tänään myös on 107 vuotta, kun Suomi sai itsenäisyyden. Suomen itsenäistymiseen piti tehdä paljon töitä ja monta sukupolvia ajettiin tämän mahtavan asian meille, että me saatiin itsenäisyys 107 vuotta sitten. Ja me ollaan ja joskus tätä on vielä uha. Neuvostoliitto yritti hyökätä meihin 1939. Ja siinähän meidän itsenäisyyttä uhattiin. Mutta onneksi me emme menettäneet sitä. Täällä koululla voisi olla paljon kaikenlaisia muistoja kaikenlaisilta oppilailta. Minullakin esim. Muistan, että yleensä nämä verhot, jotka eristää nämä niin kuin solut. Tää on siis joku solut täällä koulussa. Yleensä niiden verhojen väliin niin menin aina piiloon ja silleen kääriytyin niiden niin kuin sisälle. Opettajathan sitä ei oikein tykännyt. Musiikin luokassa, joka on myös tuolla vähän kauempana, sielläkin oli xylofonit ja jos oppitunnin aikana, tai jos ei opettaja käskynyt, niin jos niitä soitti, niin opettajahan yleensä tuli erittäin vihaiseksi siitä. Näin en oikein tiedä, minkä näin on. Mutta kyllähän täältä voi myös hyviäkin muistaa jäädä mieleen. Tämä on iso sali, missä me tällä hetkellä ollaan. Tämän voi jakaa 3 osaan täältä. Mutta esimerkiksi kun Kuulomen koulun rehtori Jaakko Niskanen jäi eläkkeelle rehtorihommista, täällä pelattiin tämmönen vähän niin kuin muistopeli. Ja Aakon tiimihän todellakin voitti tämän. Ja sielläkin koko sali oli käytössä. Mutta kaikki olivat sivuilla. Kaikki oppilaat olivat sivuilla. Se oli ihan mukava peli. Täälläkin tulee paljon muistaa mieleen. Kaupungisodasta aina mentiin noihin kuoppiin tuolla. Kamerapis näet. Noihin kuoppiin tuolla. Patjan taakse piiloon. Ja se oli ihan mukava. Tämä jakso on tullut päätökseen. Minulla ei ole muuta kuin erittäin hyvää itsenäisyyspäivää Suomelle, 107 vuotta, ja kaikille erittäin hyvää päivää, jotka jos katsot päivällä, erittäin hyvää yötä, jos katsot tämän, kun oot menossa nukkumaan, erittäin hyvää aamua, jos katsot tämän aamulla, ja semmoista.